Hei, miten se CV rakentaminen? Siis CV, nyt mä, kato, hei, mä en ole ikinä tehnyt sellaista. Se tarkoittaa sitten käytännössä, että kerrotaan mitä on tehnyt, eikö niin? Joo. Mut voiko se CV:hen laittaa siis niitä kehuja? No voi, nehän on yhtä kuin niinku suositteluja. Ja sitten jos et sä itse halua niitä laittaa, niin naamioissa sinne sun oma niin kuin osaamisen tekstiin. Nyt pitää muistaa, että tämmöinen ilmaisu on myös vaikeaa. Eli nyt otetaanpa käytännössä sillä tavalla. Esimerkiksi jos mä olin, kun mä oon ollut jäätelömyyjänä, ja siis mä myin tammikuussa vielä jäätelöä, ja se pitää olla mahdotonta, mutta sen mä tein kuitenkin. Niin sehän kannattaisi varmaan laittaa sitä. Niin. Mutta tää on justiin se ongelma. Et koska sitten siinä vaiheessa, kun teet sitä, niin sä luet sen ja silleen, että no, tää kuulostaa vähän itse niin kehumiselta. Mutta sä saisit tostakin niinku hyvän lainerin, että nyt kun sä haet myyntitehtäviä, niin olen myyjä, joka pystyy myymään Suomeen tammikuussakin myy jäätelyä tuolla Espan puistolla. Niin se olisi jo hyvä, aika napakka lineri. Niin mä luulen, että niinku... No mutta nyt se kuulostaa heti hyvältä, kun sä sanoit. Mutta jos sen itse katsoit, se ongelma mun mielestä on. Itse laittaa, niin se on heti silleen... No mutta sä äsken myös sivutit semmoista sanaa kuin linked, eli linked. Joo. Mikä se on? Se on tämmönen niinku työelämän oma sosiaalinen media, mikä on lähtenyt siitä, että sinne se on tämmönen virtuaalinen CV-pankki. Ja sitten nyt se on entistä enempi mennyt tämmössä keskustelevaksi someksi. Eli ikään kuin melkein kuin Facebookin. Pystytkö näyttämään sitä niinku mulle? Koska mä en kuullut ensin. Mä en ois kuullut koko ajan tosta. No se on tämmönen... Oikeesti, tätä ei ois niinku... Samanlainen kuin mikä tahansa. Tää näyttää some. Facebookille. Joo. Täällä on niinku... Fiidi. Sitten täällä on oma profiili. Ja sitten tänne kirjoitetaan omat työhistoriat, omat kiinnostuksen kohteet, koulupaikat. Ja tän saa ihan yhtä lailla niinku tulostettua, jos sä nyt tänne olisit, jos sulla olisi ollut tämä, niin sä olisit tullut tämä kourassa, sä olisit tulostanut lapu itselle jo sanäkynä. Kaikki samat jutut, mitä sä oot tehnyt tänne. Ja sitten sä, että hei, tässä on mun CV. No mutta käyttääkö sitten, jos mä haan, niin työnantaja palvelua? Käyttää. Ja eli tää on nyt niin kuin kyllä. Ja sitten nykyään pystyt myös tämän kautta suoraan hakemaan. Eli jos meillä on vaikka joku avoin työpaikka, niin sä voit laittaa, että hei, mä täppään LinkedIn profiilin tänne. Jos ei tarvitse näitä samoja tietoja kirjoittaa sinne aina, vaan sä voit hakea valmiiksi tällä sun LinkedIn profiili. Mut voiko niin käydä, että pelkästään tolla pääsee töihin? Voi. Mä tiedän, että monella on kova paikka laittaa itsestään niin tekstiin. Ja just silleen, että olen ahkera. Sekin tuntuu. Eikö ihan oikeasti? Vaikka sä olisit ahkera ja niin kuin suurin osa suomalaisista on ahkera. Niin se on vaikea kirjoittaa itsestään. Välillä. Siis hyvä esimerkki. Kun mä aloin tekemään yhteistyötä Baronan kanssa. Sitten, että kirjoita joku niin kuin kuvailu itsestäsi. Niin mä vastasin siihen, en kirjoita. En pysty. Mä voisin laittaa, hei, mä oon Niko Kivelä. Pistä. Eteenpäin. Kato silleen, sano sä mitä sä oot musta mieltä, vaikka se oli väärin tehty, mä ymmärrän sen. Mutta tossa onkin se ehkä se oppi, että nyt kun sä et pysty, mutta sitten kun mä sanon sulle jotakin, niin sitten siinä vaiheessa sä kirjoitat sen. Kyllä. Ja et yhtään sen kommin mieti, vaan painat enteriä sen jälkeen. Kyllä. Että se saa heti talteen sen, mitä mä oon sanonut. Olemme sinun yhteydessä, Mitteli, etenet. Rekrytointiprosessissa. Me tarvitsemme lisätietoja. Nyt siis hengähdä hetki. Hyvin meni. No niin.